Hei, opettaja, joka toimit sote-alan parissa. Joko sä puhut sun opiskelijoille kyberturvallisuudesta? Sosiaali- ja terveysalaan kohdistuvat kyberhyökkäykset ovat todellinen uhka. Ne lisääntyivät voimakkaasti jo koronapandemian aikana ja määrä jatkaa kasvuaan. Valtaosa kyberturvallisuusuhkista voidaan ehkäistä työntekijöiden toiminnan avulla. Kyse on inhimillistä virheistä, joita on kyberuhkien tunnistamisen ja kyberturvallisen toiminnan avulla mahdollista välttää. Myös sote-alan ammattilaisilla on keskeinen rooli kyberturvallisuuden varmistamisessa, ja siksi meidän opettajien on tärkeää kertoa siitä heille. Kyse on potilasturvallisuudesta. Nämä erilaiset digivälineethan meillä sote-alalla on ihan arkipäivää. Tuu mukaan kyberturvallisuutta sote- ja hoiva-alan opettajille koulutukseen. Tämä koulutus on suunnattu toisen asteen, aikuiskoulutukseen ja vapaan sivistystyön opettajille, jotka toimii sote-alan parissa. Koulutuksessa opit tunnistamaan sote-alan kyberturvallisuusuhkia sekä sote-alan ammattilaisten kyberturvallisuusosaamistarpeita. Ja saat materiaalia, jota pystyt soveltamaan sun omassa opetuksessa. Koulutus toteutetaan täysin verkkototeutuksena, eikä sen suorittamiseen tarvita teknistä osaamista, vaan kyberturvallisuutta käsitellään arjen toimintojen kautta. Auta säkin tulevia sote-alan tekijöitä liittymään osaksi ihmispalomuuria.